Videomaratoni jatkuu tällä kertaa täällä pannuhuoneella, mistä tää on aikanaan lähtenyt. Eli mun pikkuserkku, eli toisin sanoen Mangiallu on täällä omaa mopoaan tuunailemassa. Ja hän on juuri tilannut tämmösen niin kuin YCF:n pikakaasun tähän, koska pikakaasuhan on nykyään päivän sana mopos. Niin kattokaa paljon, tässä on liikevaraa. Hetkinen, toimiks se? Noi, nyt se toimii. Siis kattokaa. Siis pikakaasu. Ja siis tää niinku legit... Jos sieltä nyt jotain näkee, niin siis tää niinku oikeesti toimii, mutta tässä ei oo niinku liikevaraa yhtään. Niin miettikää, että kun tää on vakio 50cc Mangi ja tällä lähtee Mangialu joku päivä kylille, niin se on vaan niu, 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 niu. Niin tuota, en tiedä. No, on ainakin tuuninkia. Mangialu on myös muutenkin tehnyt tähän aika paljon kaikkea hienoa, eli tää on se vakiomopo, mikä on silloin aikanaan esiintynytkin videolla. Eli on vaaleanpunainen tai pinkki tai violetti tai runko, mikä väri toi on? Okei, se on violetti kai, ja nyt on tommoista bling bling vähän pakoputkea, ja kattokaa bling bling vähän tommoista tuota takahaudukkaa, ja bling bling iskaria on, ja sit on myös bling bling leveet vanteet. Onko tässä edes 3-tuumainen vanne? 3,5, ja takana on, eikö se on 4-tuumaa? Ai, aika herkkua, ja on keskiökin maalattu aika tosi hyvällä värillä, ja on tulossa vähän diamond umpioa tähän ja kaiken näköistä. Siis kattokaa nyt, kuin leveä tässä on tää takarengas. Eli ketjulinja on nyt aika hyvä, mutta siinä on taakse jouduttu pieni spaceri lyömään, se just näkyykin tuo välissä, että toi ei ota toi ketju kiinni tohon vanteeseen, mutta siis aika tiukalla sovittelee, mutta on aika jyhkeä näköinen kyllä 50cc mopedimankissa 4-tuuman takarengas ja 4-tuuman toi takavanne nyt ennen kaikkea. On aika tyylikäs. Kattokaa, mä joudun oikeesti hommiin. Siis mun tehtävä on pitää tätä kaasaria kädessä, kun Mangiallu vetää tota kaasuvaijeria jostakin. Mut mä luulen, että tää on aika härö Mangi ajella, koska siinä on sitten toi niinku tommonen päälle pois tavallaan toi kaasukahva, kun se on tommonen pikakaasu. Mä en tiedä kuulusko sen olla tollanen, mutta nyt se on. Nyt se on tollanen. Se on varmaan sitä säätöruuvista, mikä tuolla sisällä on. Mä luulen, että se on siitä kiinni, mutta täytyy nyt testata, että toimiiko se, mutta tää on kyllä niin päälle pois kaasu, että se on oikeastaan ihan samalla kuin toi Tentenin lisävalon katkaisija, että sehän ei ole sen kuin päälle tai pois, niin se on sitten voisi aina ajella sillä, että ajaa joko täyskaasulla tai sitten ei aja ollenkaan. Koitetaan etsiä vaan tuolle joku fiksu reitti tuolle kaasuvajerille, niin voi lyödä sitten kaasarin paikalleen ja ehkä toivottavasti tämä mopedi lähtisi käyntiin.